Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Sussu ja tänään taas kerran lakataan kynsiä. Mun viime Kauneustupen kanavan videokin mä aloitin vissiin samalla tavalla, joten taas kynsiä. Mutta eipä kai se haittaa, kun ei tällä kanavalla niitä niin kauhean usein ole. Eli aloitetaan tällä Goshin kynsilakalla 541 Gasoline. Mulla on tosin aluslakka jo täällä valmiina. Mutta tosiaan, tällä lakataan tää etusormi ja sit toisesta kädestä mä lakkasin sillä nimettömän. Ja tätä tarvii ehdottomasti kaksi kerrosta, että saadaan peittävä lopputulos. Sit otetaan taas Goshin kynsilakka 634 Snow White ja sillä lakataan näiden kynsien nämä valkoiset päät entistä valkoisemmiksi. Pienten muutosten kautta päästiin tähän lopputulokseen, eli tällä tavalla lakkasin tämän käden ja sitten tällä tavalla lakkasin tämän käden. Sitten otetaan tämmösiä Water Decal vesisilmäkuvia ja lakataan tolla tavalla, ei lakata vaan siis koristellaan tolla tavalla toi valkoinen pää. Jos et oo käyttänyt, niin näitä käytetään tälleen, tiputetaan veteen, irrotetaan siitä se siirtokuva, läntetään kynnelle, painellaan kuivaksi. Sitä ajetaan läpinäkyvää lakkaa ihan siihen kohtaan vaan, missä meillä näkyy sieltä läpi se valkoinen tippi. Eli ihan vaan siihen kohtaan, ei mennä yli, koska kaikki se kohta, mihin tätä lakkaa laitetaan, on se, mikä tulee jäämään. Ja kaikki muu saadaan sitten kätevästi pois. Ja sitten tommosella kepillä voi ihan vaan poistaa, se pitäisi ihan nätisti lähteä. Ja tosiaan kannattaa antaa sen aluslakaan kuivua hyvin, koska kun me rapsutellaan sitä tosta alapuolelta vielä, niin jos ei ole aluslakka siellä kuiva, niin sitten toi tietysti takertuu toi siirtokuva ehkä myös semmoisiin kohtiin, mihin me ei sitä haluttu. Sitten vaan putsaillaan hyvin tuolta kaikki mitä jäi ja sen jälkeen voidaan levittää vielä koko kynnelle toi päällyslakka, niin saadaan sitten se vielä paremmin sulamaan siihen kynteen se meidän siirtokuva. Näitä on tosi yksinkertainen käyttää, kun sen touchin vaan siihen hommaan saa. Ja sitten näytän, miten tehdään koko kynnelle, eli tähän kynteen laitoin pikkurilliin ja sitten toiseen käteen laitoin tähän kynteen laitoin pikkurilliin. Hyvät on taas selostus. Tähän käteen laitoin pikkurilliin ja toiseen käteen laitoin etusormeen. Ja sitten taas poistellaan ja näin. Ja siihen taas päällyslakka niin sulaa kauniisti sitten se siirtokuva. Sitten koristellaan tämmöisillä koristeilla, mitä mulla nyt tässä on. Ja tohon laitoin tähden ja vähän timantteja noihin, missä oli tai tähän pikkurilliin ja tälleen, että koristelin niin kuin eri tavalla noiden molempien käsien kynnet ja lopuksi sitten näette, että millä tavalla loppujen lopuksi. Se nyt ei ole niin tarkkaa, kun jokainen saa koristella ihan miten itse tykkää, niin mun on turha selittää mitään tarkkoja ohjeita. Kyllä te näette, ette ole sokeita todennäköisesti, kun tätä videota kerran katsotte. Ja tämmöinen on lopputulos sitten. Ja toivon todella paljon, että tykkäsit tästä videosta ja paina ihmeessä peukkua ylös, jos tykkäsit, niin saadaan Kauneustupen kanavalle lisää kynsivideoita.
Ja seuraavaan videoon. Nähdään silloin. Moikka!